Tässä Rick. Vaikka hän ei halunnut kuvata Painoit Playta. Nyt kädessä on maailman tulisin chili, Rick puraisee koko palon. Ensi hetket ovat hiljaisia ja kasvoilla on hymy. Sitten iskee heti, kasvot punastuvat, silmät vuotavat, kieli palaa, vaikkei mitään oikeasti palaa. Polttava aine aktivoi kielen kaikki lämpötila-anturit. Aivot hälyttävät todellisesta palovammasta, eivät vain vahvasta mausta. Aine on nimeltään kapsaisiini. Se tarttuu herkkiin soluihin. Keho käyttäytyy paniikissa, sylkeä valuu, kurkku kirvelee, nenä yrittää huuhtoa kaiken, joten räkää vuotaa. Rick tavoittelee vettä, mikä on virhe. Kapsaisiini ei pidä vedestä, vaan rasvasta. Tässä tilanteessa on parasta pysähtyä. Tasoita hengitys, äläkä hiero kasvoja. Näin et levitä tulista seosta silmiin tai nenään. Maito, jogurtti tai jäätelö auttavat tehokkaasti. Proteiini ja rasva sitovat kapsaisiinin kuin sieni. Ne poistavat sen kieleltä. Leipä ja sokeri vain poistavat jäämiä, mutta ne toimivat heikommin. Limu ja alkoholi levittävät epämiellyttävää tunnetta ja lisäävät ärsytystä. Polte vaimenee, mutta osa chilistä etenee jo vatsaan. Siellä alkaa tämän kauhuelokuvan seuraava jakso. Rickin sydän lyö nopeammin. Otsa on hikinen ja kämmenet tahmeat. Tämä on normaali stressireaktio. Verta virtaa iholle, ikään kuin ylimääräistä lämpöä pitäisi poistaa. Todellisuudessa kehon lämpötila ei juuri muutu. Hermosto väsyy paniikista. Aivot lisäävät verestä kipulääkkeitä ja Rickin olo helpottuu. Korvat voivat tuntua kutisevilta. Siellä on myös reseptoreita, jotka lähettävät signaaleja. Herkkiä soluja on myös ruokatorvessa ja vatsassa. Pippuri ei polta, vaan aktivoi kipusignaaleja uusissa paikoissa. Tämä saa vatsan tuntumaan puristavalta ja kurisevalta. Lepo ja mieto ruoka auttavat. Juoksu, kumartelu ja äkkinäiset liikkeet vain lisäävät epämukavuutta ja pahoinvointia. Myöhemmin voi polttaa myös alemmassa aukossa, sillä siellä on samat reseptorit. Tämä on epämiellyttävää, mutta helpottaa vedellä ja ajalla. On tärkeää pestä kädet huolellisesti pippurin jälkeen, älä kosketa kasvoja. Limakalvojen ärsytys on yleisin virhe. Kylmä ei paranna tässä tapauksessa. Rauhallinen hygienia ja huolellisuus ovat tehokkaampia kivun lievittäjiä. Rick söi Carolina Reaper chiliä. Sen poltteen laimentamiseksi sitä pitää laimentaa 2 miljoonaa kertaa. 1 tippa riittää lähes tonniin vettä. Voiko sellaiseen kuolla? Terve ihminen tuskin kuolee yhdestä palkokasta. Keho lopettaa kokeilun oksennuksella ja kyynelillä ennen kuin siitä tulee todella vaarallista. Et pysty syömään kiloa palkoja, kehosi sammuttaa sinut sitä ennen. Vaarallisimpia ovat chilikonsentraatit ja uutteet. 1 suuri kulaus voi aiheuttaa voimakasta oksentelua ja kuivumista. Jos sitä joutuu hengitysteihin, tukehtumisriski kasvaa. Tämä chili on vaarallista astmaa, haavaumia, sydänvaivoja tai vakavaa allergiaa sairastaville. Tulinen ruoka voi provosoida verisuonten kouristuksia ja äkillisen päänsäryn. Ymmärtääksemme tätä, katsotaan tuntemuksia toiselta kannalta. Lämpökamerassa Rickin iho on normaali, todellista kuumuutta ei ole. Kuumuus on vain hermostossa, sillä kapsaisiini painaa kuumaa huutavaa nappia. Sinapilla ja wasabilla on chilistä poiketen toinen tapa. Niiden höyryt ärsyttävät nenän reseptoreita. Kyyneleet syntyvät nopeasti, mutta häviävät heti. Tulisen ruoan syöminen voi olla erittäin vaarallista. Vain kerran, Carolina Reaper chilin jälkeen, miehellä alkoi kovat päänsäryt. Lääkärit löysivät silloin väliaikaisen verisuonten spasmin ja pelastivat miehen. Tulisen ruoan syömiskilpailussa osallistujan jatkuva oksentelu sai ruokatorven repeämään. Hänelle jouduttiin tekemään leikkaus. Nämä ovat harvinaisia tapauksia, mutta on silti parempi olla varovainen. Rick on nyt täysin kunnossa eikä halua enää mitään tulista. Tue häntä tykkäämällä ja tilaamalla. Hän on todellinen kovis.